sellainen bändi nimeltään Kuin. Ja tästä saadaan oikein päin. Katsotaan sitten. Suloiset kumisaappaat! Tervetuloa! Tästä ensimmäinen mies on kaapattu tähän, ei tarvitse kaapattu, tuli itekseen. Kerro vähän bändistä, mistä se on kotoisin ja miten kauan olette soittanut ja mitä teille kuuluu? Bändille kuuluu ihan hyvä. Me saatiin Jeroisesta pari viikkoa sitten idea, että nyt perustetaan bändi. Otettiin Demi-lehti ja avattiin siellä tuossa meidän nimi, on Suloiset kumisaappaat. Kitaristi on ollut meidän bändissä 2 päivää. Meillä on ollut 1 treenit ennen tätä. Että silleen. Herrana! Onko jätkillä oli muna lähteä tänne keikalle? Ei kun annetaan jätkille tsemppiä, annetaan apuolia ja kova meininki päälle itse kellekin. Suloiset kumisaappaat ja sieltä se alkaa, ei Tommi ole liialla biisinä. No niin, kaikki yleensä tänne eteen nyt. Ja mukana saa laulaa, biisit ei ole liian vaikeita. Kantis lähtinikö tunnille? Antoi valon yrtää koiralle. Koira sanoi hau, onpas maukasta. Jalka monta se koita pysyä kuivana. Kantosella on märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Tunnin jälkeen Kanttis oli suihkussa. Sikkas poika otti sitä kiinni korvista. Kanttis sanoi, hei, tää ei oo reilua. Sit kaitsu hetki tänä marmandariinilla. Sit kanto sen naama oli tahmea. Ja päätti mennä kultamaan sitä suihkussa. Suihkussa sen jalassa oli bokserit. Sillä on ihan märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Kantosella on märät bokserit. Illalla Kanttis oli matkalla kotiinsa. Vasan käveli vihreä Aasi Ruotsista. Aasi kysyi, moi, olenko banaani? Kanttis sanoi, haista sinä mursu anaaliin. Jouluna pukki tuli sisään ovesta. Se kysyi, että onko pojalla huolia. Kanttis sanoi, joo, mun bokserit on vetiset. Pukki antoi sille uudet villaiset.
Kantasella on bokseri. Kantasella on villan bokseri. Kantasella on villan bokseri. Minäkin haluan